Ei. Kyllä. Ei vittu, joku emo-tyttönen puru varpasta saata. Pure takas. No, löytä senkin saata. Pure varvasta. Mitä vittu? Ei. Pure varvasta. Vittu. Mitä helvettiä oikein? Kun se pitäis purra varvas. Ei saatana. Jos mä tätä hyttystä, niin joka puri mun varvasta. Niin mä voin purra sitä takaisin, niin mun pitää purra mun varvasta. You see? En halua kyllä nähdä tommosen. Saatana. Jätkelä varvas, kun sä emätääkö se ove. Mitä sä teet? Miten tää toi? Miten tää Sitten ohjataan? passuja. Systeemistä. Passuja. Sinne vaan. Mä siellä potkit ihmisiä pois. Ei se kyllä oo ketään täällä potkia, mutta... Jos sä mit ite sinä potkit ittees pois. Mitä vittua?